Tässä on opetus. Mä äsken puhuin yli 20 minuuttia tyhjälle nauhalle. Tuolla äsken tuli lapsille lähetys ja mä jouduin keskeyttää tämän. Mä painoin paussille ja kun mä tulin tätä uudestaan tekemään, niin mä painoin vahingossa stoppia. En huomannut. Ja yli 20 minuuttia höpötin täällä turhaan. Ja mua harmittaa se, koska se puhe, mitä mä tähän puhuin, oli oikeasti hyvää puhetta. Ja uskon sen tulleen Jeesukselta. Mutta tehdään uudestaan tämä. Tämä on epäjumalan palvelemisesta. Mikä on epäjumalan palvelemista? Se ei ole ainoastaan sitä, että meillä on kotona tai jossain tilassa puunukke, jota me käymme polvistumassa sen edessä. Epäjumalan palveleminen ei ole tätä ainoastaan. Epäjumalan palveleminen voi olla esimerkiksi raha. Jos raha menee edelle Jeesusta, niin sinä palvelet rahaa. Eli kun lompakko on tärkeämpää kuin Jumalan palveleminen, on raha sinun epäjumalasi. Kun yksi synti, ihan mikä synti tahansa, jonka Pyhä Henki sinulle on ilmoittanut ja todistanut sen synniksi tällä ilmoituksella. Pyhä Henki ilmoittaa täällä synnin synniksi, ja tämä on totuus, jossa me pyhitymme, Jumalan sana. Kun yksi synti on tärkeämpää sinulle kuin Jumalan tahto, eli et tahdo luopua siitä synnistä. Edes Jumalan tahdon hyväksi, vaikka hyvin ymmärrät, että totuus ilmoittaa sinun tekosi synniksi. Pyhä Henki ilmoittaa sen silloin, kun se täällä ilmoitetaan. On synnistä tullut sinulle epäjumala. Omasta tahdostasi ja omasta lihasi tahdosta on tullut rakkaampaa kuin Jumalan tahdosta. Kun uskovan tehtävä on vaeltaa kaitaa tietä. Kaita tie on siis polku, jossa on raamit. Älä poistu polulta. Pysy polulla. Ja ne polun raamit ovat tämän Jumalan sanan etu- ja takakansi. Kaikki, mikä on täällä sallittua, on meille sallittua. Kaikki, mikä on täällä kiellettyä, tulee olla myös armon alla, eli seurakunnassa kiellettyä. Ja siksi niistä kaikista tulee uskovan tahtoa eroon. Ja jos ei tahdo, vaeltaa synnissä, vaeltaa pimeydessä. Ja omasta tahdosta ja lihan tahdosta on tullut tärkeämpää ja rakkaampaa kuin Jumalan tahdosta. Silloin olemme kuunnelleet riivaajia. Emme voi ruokailla sekä riivaajien että Jeesuksen pöydässä. Kun Jeesus sanoo ilmestyskirjassa, että hän tulee ja koputtaa ovelle, ja jos joku kuulee hänen äänensä kaikuu täällä, jossa on Jumalan sana. Niin hän tulee ja aterioitsee meidän kanssamme. Ja me hänen kanssaan. Hän siis puhuu meille tästä ja Pyhä Henki aina muistuttaa meitä siitä, mitä Jeesus on puhunut. Vaatii siis nöyryyttä tämän ilmoituksen edessä, jotta voi ruokailla Jeesuksen kanssa. Jeesus puhuu ja me kuuntelemme ja teemme tekoja. Paras ja pyhin teko on pahoista töistä luopuminen, jotta voisi tehdä hyviä tekoja. Ja se on hyvä teko, kun luovut pahoista töistä. Me emme niistä pääse irti lihassamme, koska emme seuraa lihassamme Kristusta. Ja siksi me tarvitsemme siihen Jeesusta apua. Ja siksi meidän pitää myöntää jokainen synti synniksi, joka täällä Pyhä Henki ilmoittaa, jota me harjoitamme. Me olemme siis nöyrtyneet tahtaan portin luona, jättäneet oman tahdon ja lihan tahdon portin tuolle puolelle ja lähteneet kävelemään kaitaa tietä, jonka raamit ja reunat on tämä ilmoitus, etu- ja takakansi. Älä poistu tästä. Ja jos poistutkin, niin pese jalkasi. Kun me poistumme Jumalan sanasta, olemme lianneet jalat ja Jeesus pesee meidän jalkamme, jos me myönnämme jokaisen synnin synniksi, jonka Pyhä Henki täällä ilmoittaa. Me palaamme Jumalan sanaan, eli teemme parannuksen. Äskeisessä videossa, jota ei siis edes tullut tehtyä, minä puhuin alkoholista. Alkoholi, spiritus fortus, on latinaa ja se tarkoittaa suomeksi
vahva henki. Spiritus fortus on siis pirtua, ja olikohan se 99 vai 98 volttista. Pullossa asuu siis henki, joka antaa käyttäjälleen kaikkea hyvää, päästä ahdistuksesta, antaa rohkeutta. Vaikka todellisuudessa se henki täällä pullossa käyttää sitä, joka sitä ainetta juo. Kun entinen alkoholisti joutuu tilanteeseen, josta ei näe pois pääsyä. Alkoholisti, jonka Jeesus on vapauttanut. Oletetaan, että tilanne on sellainen, että asunto on lähdössä alta. Ei ainoastaan entiseltä alkoholistilta, vaan perheeltä. Siellä voi olla vaikka 3 lasta ja vaimo. Se tilanne on todella, todella ahdistava, jos ei pois pääsyä ole. Rahaa ei tule mistään, mutta asunto velat on maksettava. Tällainen tilanne voi olla tänä päivänä monella, ja korona, koska korona on vienyt monilta elannon ja toimeentulon. Vanha entinen alkoholisti miettii siellä päänsä puhki, että miten minä voisin päästä tästä tilanteesta. Silloin saatana on koputtamassa ovella. Ja huutaa, että avaa mulle ovi. Mä tuun aterioitsemaan sun kanssa. Jos sä aterioitset mun kanssa. Siellä odottaa lavea tie ja helpot vastaukset. Siellä odottaa synti. Anteeksi Jeesus ylpeyteni. Aamen. Siellä odottaa helppo elämä. Saatana on toki tullut tappamaan ja ainoastaan tappamaan, tuhoamaan, raiskaamaan ja varastamaan. Mutta saatana on tullut myös antamaan meille helppoja vastauksia. Lavea tie on tie, jossa näitä raameja ei ole. Kaikki on sallittua. Saatana tulee ja sanoo entiselle alkoholistille, että hei kuules, muistatko silloin, kun sä joit? Muistatko silloin, kun alkoholi antoi sulle sitä, mitä sä kaipasit? Se antoi sulle unohduksen. Päästi sut ahdistuksesta. Antoi sulle rohkeutta. Täällä mä olen. Avaa tämä pullo. Minä tarjoan. Ota tämä. Miksi sinä odottaisit rukousvastausta tilanteessa, jossa sitä ei voi tulla? Sä et saa mistään rahaa, sun asunto on menossa. Tadaa! Vastaus on tämä. Vanha elämä. Unohda Raamattu, Jeesus ja Jumalan sana. Ohda se. Ota tämä. Tämä helpottaa oloasi. Tämä vie ahdistuksen mennessään. Ota tämä. Ja voi kuinka entistä alkoholistia tällainen vastaus kutsuu puoleensa. Tässä tilanteessa entisen alkoholistin pitäisi rukoilla Jeesusta, että Jeesus, tilanne on nyt se, että meiltä on lähdössä asunto alta. Mistään ei tule rahaa. Ja mä oon niin musertavassa pelossa ja ahdistuksessa, että mä en näe muuta vaihtoehtoa kuin ottaa toi pullo ja juoda. Mä tiedän sen Jeesus sinun tahtosi vastaiseksi. Ja siksi minä en tahdo sitä tehdä. Entinen alkoholisti tietää, että jos hän avaa sen pullon, niin se pullo vie mukanaan. Ja se vie koko elämän. Tämä on täysin mahdollista alkoholistille. Useimmiten niin käy, kun entinen alkoholisti avaa pullon, niin siitä tuli nykyinen alkoholisti. Mutta koska ahdistus painaa päälle ja kirkkautta ei näy, koska pimeys on peittänyt näköpiiristä sen kirkkauden. Ei ole mitään.
Ei ole mitään muuta kuin ahdistus olemassa ja pelko, että perhe lähtee ja asunto. Eli saatana on silloin hyvin, hyvin vahva. Niin se alkoholisti saattaa sitten ottaa se, koska vaihtoehtoja ei ole. Vaikka tietää sen Jumalan tahdon vastaiseksi. On päättänyt ottaa riivaajien pöydästä. Ja sitähän uskova ei saa tehdä. Ei voi aterioida sekä pyhästä Jeesuksen pöydästä että riivaajien pöydästä. On alkanut kahden tien kulkeminen. Ja tässä tilanteessa, kun se pullo avataan, pitäisi lausua rukous. Että Jeesus, mä en tahdo tehdä tätä, mutta mä en voi muuta. Nyt voi lähteä tämän jälkeen, kun mies tai nainen, joka on entinen alkoholisti, lähtee juomaan, niin vaikka hänestä tuntuu, että perhe lähti, jos se juomisesta tuu kohta loppua, niin todellisuudessa hän lähti. Hän jätti perheen ja valitsi herrakseen Spiritus Fortuksen, vahvan hengen, joka vei mukanaan. Mutta koska kyseessä on nyt uskova entinen alkoholisti, on tapahtunut vain lankeaminen. Usko ei ole sammunut. Mutta se vaatii sen, että tästä tahdotaan taas eroon. Ja kun se pullo loppuu, niin saatana pyrkii pitämään huolen siitä, että tulee varastoon lisää. Tai että sä lähdet näin se pullo loppuun, meppä hakee yksi uusi aamuksi. Näin alkoholisti toimi aikaisemmin. Ja kun kankkusessa herätään ja ahdistus painaa edelleen päälle, niin pitäisi rukoilla, että Jeesus, mä oon nyt valinnut tällaiset vaihtoehdot ja mä kadun tätä tosi paljon. Auta Jeesus, että mä pysyisin raittiina. Mulla ei ollut äsken mitään muita vaihtoehtoja ja mä kadun Jeesus tätä. Anteeksi Jeesus, että mä oon juonut. En juonut sentään itseäni niin, että sammuin. Ja muistan, ainakin omasta mielestäni, että en riehunut täällä kotona. Auta, etten enää joisi. Ja koska tämä rukous kumpuaa nöyrästä sydämestä, Jeesus auttaa nöyrää rukoilijaa, vaikka ehkä viikon päästä taas juodaan. Se asunto tosiaan voi lähteä, mutta Jeesus pitää huolen, että jonkinnäköinen asuntopaikka tulee. Jos kaikista synneistään tahdotaan eroa, hänen tahtonsa hyväksi. Tulee asunto, jossa voi asua, eikä joudu kadulle. Ja siitä nöyrä on kiitollinen. Ja tämä jäi. Ne oli vain lankeamisia. Ei lähdetty seuraamaan pullon henkeä. Ja niistä Jeesus ei tuomitse. Tämä on tosi vaikeaa tämä. Myös alkoholisti, joka elää alkoholismissa, niin voi olla silti uskossa. Niin kuin narkomaanikin, joka elää narkomaniassa, voi olla uskossa ja matkalla pelastukseen, vaikka joka päivä juo alkoholia tai käyttää huumeita. Tärkeintä on se, että tahtoo siitä eroon ja rukoilee siihen Jeesusta apua. Ja tahtoo myös kaikista muistakin synneistään eroon ja rukoilee siihen Jeesusta apua. Se on tärkeintä. Jeesus ei tuomitse meitä niistä synneistä, joista me eroon tahdomme. Hänen tahtonsa hyväksi. Eli tahdomme kuolla lihallemme ja omalle tahdollemme. Omasta tahdostamme. Hänen tahdon hyväksi. Eli epäjumalan, mä todistan tämän pian Raamatulla. Epäjumalan palveleminen on sitä, että me haemme apumme pimeydestä. Emmekä kadu sitä, emme halua eroon, vaan olemme päättäneet pitää siitä kiinni.
vaikka tunnemme totuuden ja tiedämme tekomme Jumalan tahdon vastaiseksi. Homo. Saattaa homoilla, vaikka haluaa siitä eroon, koska rakastaa pariaan niin paljon. Mutta jos hän tahtoo taivaaseen, niin hän myöntää tämän totuudekseen. Hän sanoo Jeesukselle, että Jeesus, nyt mä oon ymmärtänyt, että täällä sinä tosiaan sen kiellät, minun tekoni, ovat sinun silmissäsi kauhistus. Siksi minä tahdon tästä homoudestani eroon, vaikka mä rakastan koko sydämestäni tuota ihmistä. Mutta se on samaa sukupuolta mun kanssa. Sinun silmissäsi minä teen suuren rikoksen. Mutta mä haluan siitä Jeesus eroon. Auta sinä minua. Anna mulle rohkeutta ja viisautta kertoa tää tolle mun kaverille. Ja jos elämä jatkuu, niin Jeesus vastaa tähän rukoukseen ja se saa rohkeutta ja tekee pesäeron, ehkä avioeron siihen samaa sukupuolta olevaan ihmiseen. Hän on päässyt vapaaksi. Maailman ihmiset saa Raamatun mukaan tehdä mitä tahtovat, mutta Jumala tuomitsee heidät. Maailman ihmiset saavat siis homoilla, jos tahtovat. Ihan vapaasti, mutta he ovat tuomion alla, lain alla. Jos eivät tahdon niistä Jumalan tahdon hyväksi eroon. Se, että joku haluaa tupakasta maailman ihminen eroon, ei auta sitä pätkän vertaa, jos ei tahdo kaikista synneistään eroon siksi, koska Jeesus tahtoo, että hän niistä eroon tahtoisi. Mutta armon alla et saa homoilla. Eli jos olet ilmoittanut, että sinä olet uskovainen, niin sinun tulee tahtoa eroon siitä homoudesta, niin kuin tupakasta. Sillä armon alta pitää ajaa lain alle heidät, jotka eivät armon alla Jumalan sääntöihin ja tahtoon tahdo taipua, vaan pitävät kiinni omasta lihastaan, omasta tahdostaan ja riivaajien tahdosta, joka kaikki on kutsua syntiin. Efesolaiskirje 5 kerrotaan, mikä on epäjumalan palvelu. Ja nyt mä menen tähän kirjoitukseen. Eilen jaoin tämän siis Facebookiin. Mikä on epäjumalan palvelemista? Epäjumalan palvelemista on tahallisen ja katumattoman synnin harjoittaminen, sillä silloin uskova hakee apunsa pimeyden voimilta, eikä aiokkaan tehdä parannusta. Efesolaiskirje 5:5. Sillä sen te tiedätte ja tunnette, ettei yhdelläkään haureellisella, eikä saastaisella, eikä ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija, ole perintöosaa Kristuksessa ja Jumalan valtakunnassa. Mennäänpäs, haureellinen on hirveän laaja alue. Saastainen on hirveän laaja alue ja ahne on hirveän laaja alue. Esimerkiksi, minkälainen on Kristuksen morsian? Hän ei ole mitään näistä. Minkälainen Kristuksen morsiammen jäsen sitten on, jos hän kuuluu puhtaaseen morsiammeen, jolla ei ole tahran tahraa vaatteessaan? Hänkään ei ole mitään näistä. Mutta entäs jos morsiammessa on jäsen, joka tahtoo tehdä syntiä, vaikka hänen herransa Jeesus Kristus kieltää? Ihan mitä syntiä tahansa. Onko hänen oma liha ja hänen oma tahtonsa hänelle rakkaampi kuin hänen herransa tahto? Ja kuka puhuu lihaan? Se on saatana, joka sinne puhuu. On yhteistyössä lihan kanssa ja ihmisen oman tahdon kanssa, koska ihminen on luonnostaan tottelematon Jumalalle. Sinne puhuu siis saatana,
Joten kenen kanssa tällainen morsiamme jäsen huoraa, jos hän haluaa, hän ei rakasta Jeesusta ja Herraansa Kristusta enemmän kuin omaa tahtoa ja omaa lihansa, johon saatana puhuu. Tällainen morsiamme jäsen, Kristuksen morsiamme jäsen, ei kuulu Kristuksen morsiammeen, koska huoraa saatanan kanssa. Ei pyhitä elämäänsä Jumalan sanassa, joka on totuus kaikille pyhille. Hakee apunsa pimeydestä, koska ei tahdo pimeyden töistä luopua. Edes Herransa tahdon hyväksi. Se on saatana, joka pitää meidät kaukana Kristuksesta. Ja ainoa keino saatanalle on pitää meidät kaukana Kristuksesta, on saada meidät tekemään hänen tahtoaan. Syntiä. Katumattoman ja tahallisen synnin tekeminen on haureutta Kristuksen silmissä, sillä me haemme apumme saatanalta. Tässä me haluamme ajatella, mutta tämä on hengellistä, se huorin tekeminen. Se on hengellistä. Meidän suurin rakkautemme on Kristus. Silloin me emme saa rakastaa mitään muuta niin paljon kuin Kristusta. Tai me huoraamme. Kristus ei katso huoraavaa jäsentä morsiammessa, vaan potkii sen pois. Ja silloin kaikista synneistä, jotka Pyhä Henki täällä ilmoituksessa ilmoittaa synniksi, tulisi tahtoa jokaisen, joka morsiammeen kuuluu. Ero. Ja vain niin me kuulumme morsiamme, vaikka me syntiä teemmekin. Ja nyt tähän taas pitää pistää, kuinka se taas sitten on mahdollista. Jos meissä roikkuu vanhasta elämästämme, niin kuin mussa tupakka roikkuu ja mä en ole päässyt siitä irti. Mutta mä tahdon siitä koko sydämestäni eroon ja rukoilen joka tupakkaa anteeksi, jonka mä poltan ja pyydän, että Jeesus minut siitä vapauttaa. Ja olen yrittänyt rukouksessa eroon, mutta en ole päässyt. Jeesus ei lue tällaista syntiä minulle synniksi, vaikka päivittäin sitä teen. Koska mä tahdon siitä koko sydämestäni eroon ja Jeesus katsoo mun sydämeen. Onko se totta, Tako? Ja tietää ja tuntee, että tuo mies hän tahtoo koko sydämestään tuosta synnistään eroon. Minä en lue sitä synniksi, koska hän ei itse siitä irti pääse, vaan minä hänet vapautan, mutta ajallani. Ja voi olla, että vapautan hänet vasta taivaan porteilla. Kuolkoon vaikka tupakka suussa, mutta minä en tuosta synnistä häntä tuomitse. Ja hän on vapaa vasta päästyä ajasta ikuisuuteen. Koska tahtoo kaikista synneistään ero. Jeesus vapautti mut huumeista ja kaikesta siitä, mitä se huume maailma sisällään pitää. Koska mä tahdoin seurata vain häntä ja vältää hänen käskyjensä mukaan ja hänen tahdossaan. Ne kaikki jäi sinne, mutta tupakka jäi näkyvänä syntinä. On paljon muitakin syntejä, joihin mä ylpeys on yksi sellainen, mä jään kiinni ajoittain ylpeydestä. Vaimoni kanssa jutellessa, lasteni kanssa jutellessa. Ja joskus huomaan, että hetkinen, toi on kyllä oikeasti oikeassa. Ja minä olen väärässä. Ja mä oon nyt tässä väittänyt jonkin aikaa itse olevani oikeassa. Joten mun pitää nöyrtyä ja myöntää, että ne ihmiset on oikeassa, jotka ovat oikeassa. Jumalan tahdon mukaan tai totuuden mukaan, jota ei täällä ilmoiteta. Eli tapahtumien mukaan. Ja mä oon vaan väittänyt, että kyllä mä, ei kun se meni näin ja näin ja näin. Sä oot nyt ymmärtänyt väärin ja minä oon ymmärtänyt oikein. Ylpeyttä. Ja kun mä jään siitä kiinni, niin mä myönnän sen ja pyydän anteeksi, että hei anteeksi, hei. Riita poikki ja Jumalan sanaa väliin. Minä olen ylpeä. Anteeksi, Piritta, anteeksi, lapset. Mä nyt oon tässä 10 minuuttia väittänyt olevani oikeassa, vaikka 8 minuuttia siitä mulla on Pyhä Henki koko ajan sanonut, että hei, Piritta on oikeassa. Mutta mä oon koko ajan, ei se niin mennyt, vaan se menee näin. Ei, kyllä mä kuitenkin se meni näin, että kyllä toi Piritta on väärässä. Ja sitten lopulta, kun Pyhä Henki vaan puhuu ja tulee eri suunnista erilaista puhetta samaan aikaan, kun Piritta puhuu mulle.
niin mun on jossain vaiheessa mun on pakko myöntää, että ei, kyllä se nyt näin vaan on. Minä olin väärässä. Ja sit mä oon jäänyt ylpeydestä kiinni. Ja pyydän anteeksi. En nyt enää muista, miksi mä olen ylpeydestä puhumaan, mutta joka tapauksessa. Jos pyhä henki mulla on puhunut ja yhtäkkiä mä ymmärrän, että ei hitto, mähän on oikeasti väärässä, enkä myönnä sitä. Niin mä olen ylpeä. Ja se ylpeys ei musta koskaan tule poistumaan, jos en mä myös nöyry Jumalan sanan edessä ja myönnä, että mä olen ylpeä. Mä alan ylpistymään yhä enemmän. Jos mä annan itselläni luvan yhden kerran olla ylpeä, vaikka tiedän sen ja tunnen sen, miksen antaa seuraavallakin kerralla? Mikä estää, jos ei pyhä henki? Jos en mä häntä kuuntele, mikä estää? Ei mikään. Mä saan olla ylpeä, koska olen niin ylpeä ja ajattelen niin. Siksi pitää nöyrtyä Jumalan sanaa edessä ja myöntää ylpeytensä. Ja pyytää anteeksi lähimmäisiltään. Tai muuten on alkanut saastumaan. Ja ilmestyskirja 22 sanoo meille näin, että saastainen saastukoon ja pyhät pyhittykään. Ensi kerralla kun tulee taas tilanne, että mä olen väärässä, niin mä voin sanoa, että olepas hiljaa siellä. Hei, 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 hei. Viimekskin sain tehdä tämän, teen siis sen nyttenkin. En aio myöntää, että on ylpeä, koska mä en ole ylpeä, vaan minä olen Herran suuri palvelija. Mä saan tehdä näin. Ja mun ei tarvii myöntää ylpeyttäni. Mun ei tarvii pyytää anteeksi sitä. Vaan mä pystyn omalla tahdollani ja lihani tahdolla perustelemaan omat mielipiteeni oikeaksi. Ja sitten alkaa tuleekin jo riitoja, kun ei myönnetä, että ollaan väärässä. Vaikka jo tiedetään, että ollaan väärässä. Ja sitten avioliittoon on tullut pimeys jakamaan neuvojaan. Ja alkaa tulla riitoja. Koska ihminen, joka on oikeassa, niin järkeillään olevan väärässä. Ja me olemme ottaneet pimeydestä itsellemme neuvonantaja, kun se pitäisi olla pyhä henki. On tullut epäjumalan palveluperheeseen ja vaellukseen. Neuvonantaja täytyy olla pyhä Jumala ja pyhä henki, totuuden henki, ja vain tämän ilmoituksen mukaan he puhuvat. Ja nöyrään sydämeen, joka myöntää, joka on valmis hänen tahtonsa hyväksi, jota sanoikin seuraavansa, myöntämään oman rikkinäisyytensä, olemaan täysin alasti Herransa Jeesuksen edessä, koettelee koko ajan tunnetilansa ja ajatuksensa ja puheensa ja tekonsa ja päätöksensä. Tällä ilmoituksella, että onko mä nyt Jeesus, voiko se olla niin, että toi Piritta on sittenkin oikeassa? Voiko se olla, että mä oon väärässä? Saatana on viisas henki, viisain kaikista luoduista. Ja antaa ajatuksia, jotka on hyvin viisaita ja puhuu lihaan ja omaan tahtoon. Manipuloi. Koko ajan jatkuvaa manipulointia, jotta ei nöyryttäisi ja sanottaisi, että hei, todellisuudessa sä oot oikeassa ja mä oon väärässä, vaan alettaisi järkeilemään. Ei tarvitse koskaan myöntää olevansa väärässä, jos järkeilee kaiken. Mutta silloin ollaan ylpeä. Ja ylpeys tulee näkymään jonain päivänä myös vaelluksessa tekoina. Viimeistään silloin, jos on kutsuttu taivaaseen, niin kutsuttu nöyrtyy ja sanoo, että ei hitto, miten tämä on päässyt tapahtumaan. Kun tulikin jo teko, se kumpusi sydämestä. Raamatun mukaan kaikki saasta asuu meidän sydämessä. Suu puhuu sitä, mikä sydämessä asuu.
Ja Raamatun mukaan ihminen ei saastu siitä, mitä suustaan sisään ahtaa, vaan siitä, mitä suusta tulee ulos. Ne on vain sanoja. Näkymätöntä, mutta korvin kuultaen. Samalla tavalla se, joka tulee ruumiista ulos, kehosta ulos, eli teko. Sä teet jotain, se on synti kuitenkin, niin sekin on tullut sinusta ulos. Sydämestä. Siksi ajatukset ja tunteet on nyt tosi tärkeää koetella, koska ne tuottaa tekoja ja puhetta. Ja jos huomaa, että on Raamatun vastainen tunnetila, vihanen saa olla, mutta ei sydäntään paaduttaa vihalla. Katkeruus, se on auttamatta pimeyttä. Kateus, auttamatta pimeyttä. Siihen ei ole mitään pyhää syytä. Suuttua saat, mutta et vihalla sydäntäsi paaduttaa. Niin silloin pitää, nämä on vaan tunnetiloja, kateus ja katkeruus. Himo. Nämä on tunnetiloja ja ne asuu vain langenneessa ihmisessä. Jos ihminen ei olisi langennut, näitä tunnetiloja ei olisi. Ja kun tämmöiset huomataan itsessä, niin ne pitää tunnustaa, olla täysin avoimia ja alastomia Kristuksen edessä ja tunnustaa Jeesukselle, että Jeesus, mulla on tällaisia tunnetiloja ja nämä mun tunnetilat tuottaa mulle ajatuksia. Ja mä ajattelen tällaisia asioita. Mutta koska mä olen alistanut ajatukseni sinun sanallesi ja minulla on pelastuksen kypärä siksi päässä, niin mä tunnistin nämä sinun tahtosi vastaisiksi. Ja mä rukoilen, että Jeesus, vapauta mut näistä tunteista. Vapauta mut näistä ajatuksista. Koska pian ne tuottaa tekoja. Nyt mä oon jäänyt kiinni näistä ja minä nöyryn sun sanasi edessä. Ja myönnän, että mussa asuu tämmöistä saastaa. Ja se asuu mun sydämessäni. Ja minä en, Jeesus, sydäntäni pystyy yksin muuttamaan, mutta sinä pystyt. Vapauta sinä, puhdista sinä, Jeesus. Ja Jeesus puhdistaa meitä sanallaan, koska olemme nöyrtyneet tässä. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa, jos minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos! Samoin Jeesus sanoo opetuslapsille, juutalaisille, jotka kuuntelivat ja uskoivat häneen. Teistä on tuleva minun opetuslapsiani, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi, koska tulette tuntemaan totuuden. Jeesus puhuu tästä ilmoituksesta. Siksi me nöyrymme tässä. Elikä, mikä oli epäjumalan palvelemista? Sillä sen te tiedätte ja tunnette, ettei yhdelläkään haureellisella, eikä saastaisella, eikä ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija, ole perintöosa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Saastaisella ja ahneella niitten nyt lähde sen enempää avaamaan, että tämä opetus pääsisi vähän se eteenpäin. Mä oon päässyt vasta pari lausetta eteenpäin ja tämä on jo puoli tuntia pitkä tämä opetus. Roomalaiskirjeessä Paavali sanoo saman näin. Kyse on siis synnistä, mistä tahansa synnistä. 6.11. Niin tekin, pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Jeesuksessa Kristuksessa. Miten me pidämme itsemme synnille kuolleina? Ainoastaan siten, että me tahdomme kaikista niistä eroon. Ja kun lankeamme, me pesemme jalkamme ja palaamme Jumalan sanaan. Ja kun meissä kerran roikkuu niitä entisen elämän syntejä, niin tunnustamme ne aina, kun niihin lankeamme. Ja pyydämme, että Jeesus, vapauta sinä. Mä en halua tehdä tätä syntiä, mutta tää vaan roikkuu mussa, kun en vapaaksikaan pääse. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumissanne niin, että olette kuuliaiset sen himolle. Jos mä en haluaisi tupakastani eroon, niin tupakka hallitsisi minun kuolevaisessa ruumissani, koska olen kuuliainen sen himolle. Minä en välittäisi rukoilla, että Jeesus, vapauta sinä minut. Vaan menisin tupakalle puhtaan omatunnon kanssa, tietäen, että se kuitenkin täällä synniksi ilmoitetaan. Älkää antako jäseniäni vääryyden aseeksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseeksi Jumalalle.
sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska et ole lainalla, vaan armon alla. Eli armon alla ei pidä syntiä tehdä tieten tahtojen katumatta, vaan erehdyksessä ja jos tahallisesti tekeekin, niin katuu tahtojen siitä koko sydämestään eroon. Kuinka siis on, saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armon alla? Pois se, Paavali huutaa, siellä on huutomerkki tuon pois se jälkeen. Ja Paavali huutaa siinä seurakunnalle. Ette saa! Ettekö tiedä, kenen palvelijoiksi? Kyse on epäjumalan palvelemisesta. Ettekö tiedä, kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte? Sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mikä synti tahansa, jonka pyhä henki, meidän korkein auktoriteetti ja opettajamme, totuudessaan synniksi ilmoittaa. Kun me ymmärrämme, että se on syntiä, tuo ajatus tai tunnetila tai teko tai päätös tai mitä, niin meidän pitää myöntää se ja sanoa Jeesukselle, vapauta sinä, anteeksi, mä tein syntiä. Ja tutkies meidän sydäntä, että halusinko mä tätä oikeasti tehdä. Teko hetkellä saatamme tahtoa tehdä sitä, mutta tehtyämme sen, meidän tulee katua. Ja jos katua ja päästä siitä eroon, mutta jos katumusta ei löydy, niin nöyrä rukoilee sitä. Jeesus, auta! Mähän haluan tehdä, mä en edes halua tästä eroa, mä en tunne edes katumusta. Mutta Jeesus, mä tiedän, että on sinun tahtosi vastaista. Siksi mä rukoilen. Anna mulle, Jeesus, katumusta. Auta mua jokaisessa synnissä niin, että mä tuntisin sen synnin, tunnistaisin sen synnin, tunnustaisin sen synnin ja ymmärtäisin, että mä haluan siitä eroa. Jeesus, tuntuu tosi pahalta, koska minä tiedän tekeväni tekoja, jotka on sinun tahtoasi vastaan. Mutta en löydä edes katumusta itsestäni, edes hiukkase. Tämä rukous jo kertoo rukoilijalle ja Jeesukselle, että eihän tuo sitä tahdo tehdä, vaikka tahtookin. Ja siitä Paavali opettaa niin, että me teemme sitä, mitä emme tahdo. Mutta silloin se tekijä emme ole me, vaan synti, joka minussa asuu. Tämä ihminen, joka äskeisen rukouksen rukoili, luuli tahtovansa tekevänsä sitä, mutta koska oli avoin Kristuksen edessä ja täysin alaston ja kertoi tämän tilanteen Jeesukselle, niin Jeesus rukouksessa ilmoitti hänelle, että ethän sä edes halua tehdä, sähän rukoilet mut koko ajan apua, että se poistuisi susta. Se, että sinä luulet, että sä haluat tehdä, ei muuta sitä tämän äskeisen rukouksen sisältöä. Sinähän haluat siitä eroon minun nimeni tähden. Tämän ilmoituksen tähden. Tämän minun tahtoni hyväksi. Ja Jeesus auttaa, mutta niitä pitää rukoilla pois. Jeesus tahtoo muuttaa meidät ja meidän elämämme. Jos vaellus on tämän ilmoituksen vastainen, tulee vaelluksen muuttua. Koska tämä ei muutu. Ja kun Jumala on uskollinen, on hän uskollinen totuudelleen. Sillä itseään hän ei kieltää saata. Ei tottelemattomalle palvelijalleen. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita menneessä elämässä, kun Jeesus pesi opetuslastensa jalat, niin Jeesus sanoi, että sille, joka on kylpenyt, sille riittää, että hänen jalkansa pidetään puhtaan. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synninpalvelijoita, olette tulleet sydämessänne kuuliaiseksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annettut. Tämä on se opin muoto, jonka johtoon meidät on annettu. Kun Jeesus pesi opetuslastensa jalat, niin hän sanoi, sille, joka on kylpenyt, sille riittää, että hänen jalkansa pidetään puhtaaksi. Niin Jeesus sanoi, että sille, joka on tullut uskoon ja lähtenyt valtamaan tämän ilmoituksen mukaan, ja myöntänyt kaikki ne tekonsa synneiksi, joita aikaisemmassa elämässään teki ennen uudesti syntymistä. Ja hänelle riittää, että hän pitää nyt vaelluksensa puhtaana. Eli aina kun tekee syntiä, myöntää sen, tunnistaa sen, tunnustaa sen ja pyytää anteeksi. Näin ei syntejä lueta meille synneiksi. Ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi.
Minä puhun ihmisten tavalla teidän lihanne heikkouden tähden, sillä niin kuin ennen annoitte jäsenenne saastaisuuden ja laittomuuden palvelijoiksi laittomuuteen, niin antakaa nyt jäsenenne vanhurskauden palvelijoiksi pyhitykseen. Pyhitykseen! Pyhitykseen! Se tarkoittaa valtamista Jumalan totuudessa, eli Jumalan sanassa, tunnistaen synnin synniksi ja myös tunnustaen synnin synniksi, niin kuin Pyhä Henki sen meille Jumalan sanassa ilmoittaa. Johanneksen evankeliumi 17:17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Kertausta vähän tähän näin. Epäjumalan palvelemista on tahallisen ja katumattoman synnin harjoittaminen, sillä silloin uskova hakee apunsa pimeyden voimilta eikä aiokkaan tehdä parannusta. Hebrealaiskirje 10:26. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä päästyämme totuuden tuntoon, niin ne ei ole enää uhria meidän syntien meidästä. Tämä on totuus, jossa meidän tulisi vaeltaa. Ja jos me tahallamme poistumme täältä, emmekä aiokkaan palata, ei meillä ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat, joka hylkää Mooseksen lain, tämä on uutta evankeliumia, joka hylkää Mooseksen lain, se pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettakaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty. Me pyhitymme tässä ilmoituksessa. Ja pilkkaa armon henkeä. Tämä on totuus, joka on tullut armon hengeltä, eli totuuden hengeltä, eli pyhältä hengeltä. Sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava ja vielä. Herra on tuomitseva kansansa, sinut ja minut siis. Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsiin. Toinen Timoteuksen kirje 2:13. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseään hän ei kieltää saata. Jumala on uskollinen totuudelleen, eli omalle sanalleen, ei uskottomalle palvelijalleen. Toinen Timoteuksen kirje jatkoa. Muistuta tästä ja teroita heille Jumalan edessä, etteivät kiistelisi sanoista, mikä ei ole miksikään hyödyksi, vaan niiden turmioksi, jotka kuulevat. Pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, jotka koetukset kestää. Työntekijäksi, tekoja siis, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Tätä ilmoitusta siis, jossa ilmoitetaan synti synniksi. Oikein jakelee tätä. Mutta pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pidemmälle jumalattomuudessa. Heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä. Niitä ovat Hymeneus ja Fileteus, jotka ovat totuudesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus on jo tapahtunut ja he turmelevat useiden uskon. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana ja siinä on tämä sinetti, Herra tuntee omansa ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Mistä voi olla kysymys, kun Hymeneus ja Fileteus ovat totuudesta eksyneet, vaikka sanovat, että Jeesus on jo noussut ylös? Kyse on siitä, että he väittävät, että he saavat syntiä tehdä, koska Jeesus on jo kuollut heidän syntiensä puolesta. Vaikka Jeesus väittää, sanoo täällä muuta. He siis sanovat olevansa viisaampia kuin Jeesus ja oikeassa ja Jeesus väärässä ja ovat tehneet Jeesuksesta siis valehtelijan. Mutta tämä on kuitenkin perustus, joka vahvana pysyy. Kuitenkin Jumalan vahvana. Vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti, Herra tuntee omansa, ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Ja tähän sietää ottaa yksi toinen paikka. Muistakaa nyt, mikä oli tuo perustus. Perustus siis oli se,
että kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Kyse on parannuksesta. Ja hebrealaiskirja 6:1 sanoo siitä perustuksesta jotain, jotain ihan samaa. Hebrealaiskirja 6:1. Jättäkää sen tähden Kristuksen opin alkeet ja pyrkikäämme täydellisyyteen, ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta, parannusta kuolleista töistä ja uskoa Jumalaan. Oppia kasteista ja kätteen päälle panemisesta, kuolleiden ylösnousemisesta ja iankaikkisesta tuomiosta. Ja niin me tahdomme tehdä, jos vain Jumala sallii. Kyse on siis kaiken uskon alusta. Sinne on koko vaellus perustettu. Parannusta kuolleista töistä. Pitäkää itsenne synnille kuolleina. No, synti on kuollutta työtä. Ja niille pitää sanoa ei ja tahtoa niistä eroon. Ja nyt tässä sitten, kun äsken sanottiin, minkälaista on Hymeneuksen ja Fileteuksen sanoma, joka jäytää kristususkovia kuin syöpä, niin tässä se sanotaan sama. Sillä mahdotonta on niitä, jotka kerran ovat valjastetut ja taivaallista lahjaa maistaneet ja pyhästä hengestä osalliseksi tulleet valjastettuna totuuteen. Kun Jeesus sanoo Pietarille, että seuraa minua, kun Jeesus on jo kuollut ja tulee nuotiolle ja kysyy Pietarilta 3 kertaa, rakastatko minua, niin Jeesus sanoo Pietarille myös näin. Kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja teit, mitä itse tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja tulee toinen ja vyöttää sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo, seuraa minua. Ja tällä Jeesus ilmoitti Pietarille, minkälaisella kuolemalla Pietari on korottava Herransa Jeesuksen Kristuksen nimeä. Kun olit nuori, sinä vyötit itsesi. Pietarilla ei ollut tätä. Hän vyötti itsensä omaan tahtoon ja teki, mitä itse tahtoi. Kun tuli, hän vanheni, hän ojensi kätensä ja pyysi taivaasta apua. Tuli toinen ja vyötti hänet ja vei hänet sinne, minne hän ei itse tahtonut, sillä Pietari seurasi Kristusta ristille asti. Tuli totuuden henki ja vyötti hänet totuuteen. Ja Pietari ei poistunut tästä. Ja vaikka jos poistukin, niin aina palasi. Ja tämä ilmoitus, Jumalan tahto, vei hänet ristille. Sillä mahdotonta on niitä, jotka kerran ovat valjastetut, eli vyötetyt, ja taivaallista lahjaa maistaneet, ja pyhästä hengestä osalliseksi tulleet, ja maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailman ajan voimia, ja sitten ovat luopuneet taas uudistaa parannukseen. Jälleen uudistaa parannukseen. Kun ei enää tahdota, ei ole enää tahtotilaa valtaa tässä. Niin niitä on mahdotonta enää uudistaa. Ja tulkaa sitten vielä vaeltamaan. Kun he jälleen itsellensä ristiin naulitsevat Jumalan pojan ja häntä julki häpäisevät. Täysin sama ilmoitus kuin äskeisessä. Ja heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä. Niitä ovat Hymeneteus ja Fileteus, jotka ovat totuudesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus on jo tapahtunut ja he turmelevat useiden uskon. Ihan sama asia. Taas uudistaa parannukseen, kun he jälleen itsellensä ristiin naulitsevat Jumalan pojan ja häntä julkihäpäisevät. Eli ne sanoivat, että hei hei minulle, he naulitsevat itselleen Jumalan pojan. Jeesus jo kuoli syntiensä tähden, eikö syntiemme tähden, ja me saamme. Kaikki syntimme anteeksi. Me siis saadaan tehdä syntiä. Niistä ei tarvitse tahtoa edes eroa. Eli me saamme itsellensä ristiin naulitsevat. Minä saan tehdä tätä. Kun taas Jeesus kuoli meidän syntiemme puolesta, joita me emme saa tehdä. Sillä maa, joka särpii sisäänsä, Jeesus ei huutanut ristillä, nyt se on täytetty pojat. Hei, ei toi ollutkaan Pietari. Pietari lähti jo karkkuun johonkin. Mutta hei pojat, se on pian täytetty. Johannes, kenen kanssa juttelet siellä? Johannes, odota hetki ja sit saat käy lähteä sen naisen kanssa. Tee mitä haluat, se on täytetty. Ja sitten viimeiseksi sanoiksi,
se on täytetty. Ja sitten kaikki lähtivät juoksemaan ja tekemään mitä itse tahtoivat, koska Jeesus kuoli heidän syntiensä tähden. Tällaista ihmistä, tällaista Jumalan poikaa ei fariseukset olisi koskaan hakanneet ristille. Mutta koska Jeesus osoitti heidän syntinsä synniksi, heidän vaelluksensa Jumalan tahdon vastaiseksi, niin Jeesus hakattiin ristille. Jumalan pilkkaajana, koska väitti olevansa hänen poikansa, mikä hän olikin. Fariseukset eivät tunnistaneet Jeesusta, vaikka hän itse lihana seisoi heidän silmiensä edessä. He eivät tunnistaneet Jeesusta, koska Jumalan sanat, Jeesuksen sanat, olivat heidän vaellustaan vastaan. He eivät voineet syntejään myöntää synneiksi. Siksi Jeesus piti saada päiviltä, koska se mies teki ihmeitä. Ja teoillaan todisti, että hän on Jumalan poika. Ja puheillaan todisti fariseusten ja muiden valtavan Jumalan tahdon vastaisesti. Kamala riitatilanne. Sillä maa, joka särpii sisäänsä sen päälle usein tulevan sateen kantaa kasvun hyödyksi niille, joita varten sitä viljelläänkin, saa siunauksen Jumalalta. Mutta se, joka tuottaa orjan tappuroita ja ohdakkeita, on kelvoton ja lähellä kirousta, ja sen loppu on, että se poltetaan. Ja sitten tähän mä vielä luen 60. Sillä Jumala ei ole väärämielinen niin, että hän unohtaisi teidän työnne ja rakkautenne, jota olette osoittaneet hänen nimeänsä kohtaan, kun olette palvelleet pyhiä ja yhä palvelette. Jumala ei ole väärämielinen. Kuinka Jumala voi hyväksyä synnin tekemisen, jos hän ei ole väärämielinen? Ei mitenkään. Jumala on oikeamielinen ja seisoo aina totuutensa takana, koska se on tullut hänen sydämeltään, ei vääryyden tekijöiden sydämeltä. Hänen sydämensä ei ole yhtä vääryyden tekijöiden sydämen kanssa, vaan hänen sydämensä on yhtä heidän kanssaan, jotka vääryyden tekonsa vääryyden teoiksi myös tunnustavat ja tahtovat niistä kaikista eroon. Ja vielä kerran, ettei mene ohitse. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa, ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka nimeä, Herran nimeä mainitsee. Ja Timoteus jatkaa. Mutta suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita, ja toiset ovat jaloa, toiset halpaa käyttöä varten. Jos nyt joku puhdistaa itsensä tämän kaltaisista, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten, pyhitetty isännälleen hyödyllinen kaikkiin hyvin tekoihin valmis. Jos joku siis puhdistaa, pesee vaatteitaan, pesee jalkojaan, myöntää tämän totuudeksi, totuus on tekevä teidät vapaaksi, antaa Jeesuksen pestä sanallaan meidän vaelluksen ja meidät. Tämä ilmoitus. Tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten pyhitetty. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Isännälleen hyödyllinen. Jeesuksen tekoja tehden, joita emme tee me, vaan Jeesus meidän kauttamme. Kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Ei siis tee pahoja tekoja, vaan tahtoo niistä eroon ja tahtoo tehdä vain hyviä tekoja. Eli tekoja, jotka saavat tästä tukensa. Jos tämä ilmoitus on meidän tekoja vastaan, on Jumala meidän tekoja vastaan, jos emme tahdo niistä teoista eroon. Ja rukoile siihen Jeesusta apua. Pakkojen nuoruuden himoja. Tässä esimerkiksi Pietarille sanottiin, kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja teit mitä itse tahdoit. Niitä kuuluu paeta niitä omaa tahtoa ja lihan tahtoa, mitä me harrastettiin ennen kuin me uudesti synnyttiin Kristuksessa. Eli lähdettiin vaeltamaan kaitaa tietä. Ahtaan portin luona nöyrtyen. Pakene nuoruuden himoja, harrasta vanhurskautta, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa, jotka huutavat avuksensa Herraa puhtaasta sydämestä. Raamatussa sanotaan, että ilman rauhaa ja pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Ilman rauhaa muiden kanssa ja pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Me emme voi elää rauhassa seurakunnassa edes, jos emme me kaikki ole yksimielisiä Jumalan kanssa. Jos seurakunnassa auktoriteetit tai seurakuntalaiset vaeltaa omassa tahdossaan, kun taas toiset vaeltaa Jumalan tahdossa, niin se on auttamatta riitatilanne.
Ja kun siinä sanotaan rauhaan muiden kanssa ja pyhitykseen, se tarkoittaa, että tämän ilmoituksen mukaisessa rauhassa ja tässä sanassa eläen, täältä oppimme hakeen ja luovutaan omista opeistamme. Mutta vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyjä, sillä tiedäthän, että ne synnyttävät riitoja. Mutta Herran palvelijan ei sovi riidellä, vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan, kyetä opettamaan ja pahaa kärsimään. Kyetä opettamaan, jos oppi otetaan vastaan, mutta eihän ketä oppilasta voi opettaa, jos ei oppeja oteta vastaan. Ja jos ne opit tulee Jumalalta, niin oppilaan täytyy nöyrtyä ja luopua omista opeistaan. Hänen tulee sävy, eli jos ne on Jumalan sanan mukaisia, ja ilmoittaa synnin synniksi, niin kuin Jumala täällä sen ilmoittaa. Hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita, ehkäpä Jumala antaa heille mielen muutoksen, eli niin, että heidän mielensä muuttuu Jumalan opeille, ei enää vastusta niitä, vaan myöntää, että hei hittolainen, tuollahan se totuus tosiaan on asunut koko ajan mun silmieni edessä, mutta mä en ole ymmärtänyt, koska lihani on ollut niin vahva. Pimeys on sokaissut heidät. Mielenmuutoksen niin, että tulevat tuntemaan totuuden. Mielenmuutos on sitä, että me tunnemme ja tunnustamme ja tunnistamme totuuden omaksi totuudeksemme. Koska se on meidän Herramme totuus, jota tahdomme seurata. Ja selviävät perkeleen pauloista, joka on heidät vanginnut tahtoansa tekemään, eli syntiä. Kaikki, mitä saatana tahtoo, että me tehdään, on kaikki pimeydestä ja kaikki synti on pimeydestä. Saatana ei tee yhä ainoatakaan pyhää työtä. Saattaa tuolla seurakuntalaisten kautta ruokkia köyhiä. Mutta vain, jotta sekin perustuu syntiin. Kun seurakuntalainen jakaa ruokaa vähäosaisille vain sitä varten, että hän seurakunnassa vaikuttaisi hyvinkin hurskalta ja hyvältä uskovalta, on se motiivina synti. Se ruokaa jakava ihminen ei korota teoillaan Kristusta, vaan itseään, ja se on itserakkauden teko, ja hän haluaa näyttää seurakunnassa vain hyvin hurskalta. Eli on niin kuin ne fariseukset, joista Jeesus varoittaa, että te kirjan oppineet, kun te puhdistatte maljan ulkokuoren, mutta olette sisältä täynnä saastaa ja kuolleiden luita. Kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon? Toinen Timoteuksen kirja jatkaa kutsuen meitä totuuteen, eli Jumalan sanassa vaeltamaan, eli pyhitykseen. Toinen Timoteuksen kirja 3, tässä taitaa olla tässä kokonaisuudessa, ja sitten tämä loppuu. Mutta tiedä se, tässä on, nyt tässä sanotaan hyvin ikävän kuulosia ihmisiä. Mutta nämä kaikki ihmiset, jotka ovat tällaisia, niin on tämän mukaan seurakunnassa. Heillä on jumalallisuuden ulkokuori. Mutta tiedä se, että viimeisenä päivänä on tuleva vaikeita aikoja, sillä ihmiset, tässä voisi yhtä hyvin lukea, on uskovat, sillä uskovat ovat silloin itse rakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä. Pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalallisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaista karta. Sillä niitä ovat ne, jotka tungettelevat taloihin ja pauloihinsa kietoivat syntien rasittavia, monenlaisia himojen heiteltäviä naisparkoja. Tässä siis on tällaisia ihmisiä, joita tässä sanotaan uskovien olevan, niin menevät naisparkojen huoneisiin, opettamaan heitä, sanomaan, että Jeesus rakastaa sua, vaikka niiden elämä on ihan romuna. Ne ei ymmärrä, miten Jeesus tämän kaiken voi sallia, koska ne eivät ymmärrä, että synneistä pitää mennä, pyrkiä eroon. Ne valtavat siellä pimeydessä, tehden saatanan töitä, ja ajattelevat, että Jeesus hyväksyy tämän kaiken, koska heitä on johdettu harhaan. Tällaiset ihmiset, mitä tuossa äsken lueteltiin, pitkä luettelo. Sillä niitä ovat ne, jotka tungettelevat taloihin ja pauloihinsa kietävät syntien rasittamia ja monenlaisten himojen heiteltäviä naisparkoja, jotka ovat aina opetusta ottamassa,
ottamassa, eivätkä koskaan voi päästä totuuden tuntemiseen. Nämä ihmiset, jotka ovat aina opetusta ottamassa, niin niille riittää, että opetuksessa mainitaan Jeesus, ja todennäköisesti niille riittää juuri se, että siellä synti sallitaan. Sitä ei sanota ääneen niissä opetuksissa, mutta siitä ei nuhdella. Tällainen oppi ottaa korvasyyhyyn se opetus. Raamatussa sanotaan, että tulee aika, kun ihmiset hakevat toinen Timoteuksen kirja 4:1. Tämä on tosi vakava asia. Joo, toinen Timoteuksen. Minä vannotan sinua Jumalan ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka on tuomitseva eläviä ja kuolleita sekä hänen ilmestymisensä että hänen valtakuntansa kautta. Tässä Paavali vannottaa, eli on kyse pelastuksesta. Tämä on niin tärkeää, että Jeesuksen Kristuksen nimessä sun on pakko tehdä tämä. Vannotko tekeväsi Jeesuksen Kristuksen nimessä? Lupaatko ja vannotko? Käsi sydämelle, käsi Raamatun päälle, käsi Jumalan sanan päälle. Paina ne molemmat siihen ja sano, minä vannon, sillä muuta en voi, koska Jeesus tämän sanoo sinun kauttasi. Saarnaa sanaa, astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla, nuhtele, varoita, kehoita, kaikella pitkämielisyydellä ja opetuksella. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta, jossa ilmoitetaan synti synniksi, ja kääntyvät taruihin. Mutta ole sinä raitis, myönnä siis synti synniksi, niin kuin pyhähenkisen täällä ilmoittaa, ja saarnaa sen mukaan. Kärsi vaivaa, tee evankelista työ ja toimita virkasi täydellisesti. Ja niin, Jannes, eikä koskaan voi päästä totuuden tuntemiseen, jotka ovat aina opetusta ottamassa, eivätkä koskaan voi päästä totuuden tuntemiseen. Ja niin kuin Jannes ja Jambers vastustivat Moosesta, niin nuokin vastustavat totuutta, koko totuus. Ei saada valita sieltä jotain totuuksia ja unohtaa toiset. Ei saada vastustaa toisia totuuksia ja puoltaa toisia. Vaan koko totuus, jotta emme valheessa vaeltaisi. No, ja niin kuin Jambers, ja täällä ilmoitetaan synti synniksi, niin kuin Jannes ja Jambers vastustivat Moosesta, niin nuokin vastustavat totuutta, eli tätä ilmoitusta, koko ilmoitusta, tai ei koko ilmoitusta, vaan ovat valinneet sieltä jotain. Tämä kuulostaa hyvältä. Korvasyyhynsä, ja jakavat sitä samaa sanovaa muillekin. Ai kun tämä kuulostaa hyvältä. Jeesus on jo kuollut mun syntien tähden, eikä mun tarvitse tehdä parannusta, eli kun mä tänään lähden ovesta ulos, niin mä voin tehdä mitä mä haluan, ja Jeesus hyväksyy sen. On muuten tosi hyvä! Kyllä minä ainakin tätä haluan kuunnella. Se on liha, joka sitä haluaa. Se olet sinä itse, ei Jeesus. Ja niin kuin Jannes ja Jambers vastustivat Moosesta, niin nuokin vastustavat totuutta, nuo mieleltään turmeltuneet ihmiset, jotka eivät uskon koetuksissa kestä. Niin kuin se alkoholisti siellä alussa. Saattoi lähteä juomaan loppuajaksi, perhe lähti ja niin lähti sekin. Ja todellisuudessa hän lähti ja perhe jäi. Mutta he eivät pidemmälle edisty, sillä heidän mielettömyysensä on käyvä ilmeiseksi kaikille, niin kuin noidenkin mielettömyys kävi ilmi. Mutta sinä olet seurannut minun opetustani, vaellustani, aivoitustani, uskoani, pitkämielisyyttäni, rakkauttani, kärsivällisyyttäni. Vainoissa ja kärsimyksissä me tulemme osallisiksi Kristuksen kärsimyksistä. Samanlaisissa kuin minun osakseni tuli Antiokassa, Ikonionissa, Lystrassa, mimmoisia vainoja olenkaan kärsinyt ja kaikista Herra on minut pelastanut. Ja kaikki, jotka tahtovat elää jumalallisesti Kristuksessa Jeesuksessa, joutuvat vainottaviksi. Tämän ilmoituksen tähden. Menköön maailma menoja omissa opeissaan, mutta pysytään me tässä opissa, jonka johtoon meidät on annettu. Mutta pahat ihmiset ja petturit menevät yhä pidemmälle pahuudessa, eksyttäen ja eksyen. Jos te ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa, te eksytte. Kyse on kirjoituksista. Mutta pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma, koska tiedät, keneltä olet sen oppinut. Ja koska jo lapsuudestasi saakka tunnet pyhät kirjoitukset,
Jumalan sanan siis, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi niin, että pelastut uskon kautta, joka siis perustuu tähän, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi, vanhurskaudeksi. Vanhurskaudessa. Että Jumalan ihminen olisi täydellinen kaikkiin hyviin tekoihin valmistautunut. Tekoihin. Ei siis saada pahoja tehdä, pahojamme tehdä, vaan hyvää. Ja silloin me myönnämme synnin synniksi. Kiitos Jeesus. Amen.